Hei, Satossa, pistä tonne. Mäppää! Ei Mäppä, uimaa! Sä oot saalimatkassa. Ottakaa pissat pois! Joo, mä otan pissat pois. Mä otan pissat pois. Mä otan pissat pois, kato taas on pissa. Joo, että mä kaadan kollita pissat. Ottakaa mun matkalta kaikki säännöä pois. Mä uin koko ajan. Tässä on kuva. Mä uin vittu. Ottakaa kaikki särkyä pois, kun mä uin vittu. Mä uin sun umpikujaa. Ei, käännä ympäri. Enemmän. Nyt. Lämmekö mä uin? Joo. Ui, kyllä sä pystyt uimaan. Jaksaa. Vittu mä oon rannassa, milloin? Vielä 500 metriä. Ei jumalauta, mä ehkä Jaksaa mennä. Ei jumalauta. Älkää huutako. Varjatetaanko pöytää? Pöydän jalkaa irti. Oikeelle. Takaisin päin. Noniin, ui. Vittu, kunnon meno. Tässä niistä on tehty. Ole mies. Ui. Hei, tässä on hyvä moppi mulle. Täytyy meidän mopata lapsia. Lämpö, sun pitää kääntyä ympäri. Tonne. Ei kun tonne, kato. Tonne. Sinne. No niin, moppaa mun Mut näin kun ollaan vitusti pöllö. Sinne se menee. Sinne se menee pöydän alle. Ei voi sängyn alle. Se on siellä nyt. Se on siellä. Vie vähän